Mulla on ainoastaan hyvät fiilikset. Mä oon tosi ylpeä, että mä sanon kutsun tähän leiriin ja toivottavasti kaikki menee hyvin. Treenit sujui hyvin. Treenit oli vaan, no et saadaan jalat käyntiin ja niinku tatsi takas, mutta kaikki meni hyvin mun mielestä. Se oli mun eka treenikin. Mä en ollut mukana siellä, kun ne toiset oli harjoituksissa siellä Helsingissä. Mä odotan no peliaikaa ja että mä kehityn niin paljon kuin mä pystyn. Ja että mä niinku, että mä saan olla mukana maajoukkojen kanssa ja koittaa miten kaikki on täällä. En mä voi sanoa niin, että mä oon vähän enemmän suomalainen tai ruotsalainen tai marokkolainen missään, mutta no niin kuin sä sanoit, mun mielestä mä oon kyllä todellakin tommonen miksi tai sekoitus kaikkien kolmen maiden kanssa. Mun mielestä mä oon no aika neropelaaja. Mä pelaan topparina, mutta pystyn pelaamaan laitapakkinakin. Aika nopeaa ja aika vahvaa.